näyttäisi, jos mä tekisin tästä Pakerikan uudesta laskiaispullosta 3D-animaation? Itse asiassa mua pyydettiin tekemään tälle promovideo ja speksit oli selkeät. Toivottiin kaunista lumista maisemaa ja että lopuksi tää tarra lentäisi tohon screenille. Okei, mä aloitin eka siitä, että mä tein tällaisen lumipedin ja mä muotoilin sit siihen tommosen polun. Ja seuraavaksi mä animoin ton meidän tarran lentämään. Ja sit mulla oli valmiiksi tällaisia ihania lumisia luontoassetteja, jotka sopii täydellisesti tähän projektiin, jota mä pääsen vihdoin viimein käyttämään. Eka mä ripottelin vähän heinää sinne tänne ja tonne. Ja kattokaa, eiks niin, että tää maa näyttää heti paljon paremmalta, kun tää lumipeti ei ole täysin tyhjä. Ja totta kai me lisää vähän puita sitten meidän tänne lumimetikkään. Ja lopuksi vielä kompissa mä tein taikoja, eli korjasin värejä ja lisäsin lumihiutaleita ja voila! Se on valmis, joten nauttikaa lopputuloksesta ja kommentoi, että oot sä päässyt jo maistamaan näitä laskiaispullia. Ja seuraa mun tili, jos sä haluat nähdä lisää tällaisia videoita. Tää on niinku perfection tää pulla. Käykää ostaa. Tää on ihan hullun makuinen.